Tässä videossa käydään läpi mysteereitä, joihin liittyy järkyttäviä käänteitä ja rikoksia. Sukellamme tosielämän rikostapauksiin, katoamisiin ja ratkaisemattomiin arvoituksiin, jotka herättävät enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Jos aihe kiinnostaa, muista tilata kanava. Erik Thomas Alvarado syntyi kesäkuun 6. päivänä vuonna 1986. Vuonna 2018 hän oli 32-vuotias ja asui Atlantassa, Teksasissa. Hän työskenteli tatuointiartistina ja unelmoi oman studion avaamisesta. Kotona hänellä oli vaimo nimeltä Samantha, ja hän toimi isähahmona tämän 3 lapselle. Läheiset kuvailivat häntä lempeäksi, sydämelliseksi ja helposti lähestyttäväksi ihmiseksi. Mutta marraskuussa 2018 tapahtui jotain käsittämätöntä. Tapaus, jota ei ole vieläkään pystytty ratkaisemaan. Hän katosi, ja häntä ei ole nähty sen jälkeen. Kaikki alkoi varhain aamuyöllä, marraskuun 20. päivänä. Kello oli noin 1:30, kun hän poistui kotoaan yllään pelkkä pyjama päällä. Mukana kulkivat hänen 2 pitbulliaan. Hän kertoi vaimolleen olevansa menossa kauppaan. Mutta hän ei koskaan palannut. Vain 45 minuuttia myöhemmin Samantha ilmoitti hänet kadonneeksi. Poliisit pitivät ilmoitusta epätavallisen nopeana. Heräsi kysymyksiä. Näkikö hän jotain, mikä sai pelkäämään pahinta? Oliko kyse henkisestä romahduksesta vai jostain synkemmästä? Perheen mukaan mies oli viime aikoina vaikuttanut ahdistuneelta ja vainoharhaiselta. Hän ei ollut oma itsensä. Tuona yönä talossa oli myös vieraita, jotka kaikki kertoivat saman. Hän käyttäytyi oudosti ja levottomasti. Lähtönsä hetkellä hän ei ottanut puhelintaan mukaan. Mutta sillä ei ollut suurta merkitystä, puhelimessa ei ollut enää saldoa. Talon valvontakamerat kuitenkin tallensivat tilanteen. Nauhalta näkyy, kuinka hän poistui ovesta molemmat koirat vierellään, aivan kuten vaimo oli kertonut. Aamulla ovi oli edelleen auki, sekä varsinainen ovi että hyttysverkko-ovi. Koirat olivat poissa. Ja mies kadonnut. Mutta miksi hän lähtisi keskellä yötä, paljain jaloin, pyjamassa, koirat mukanaan? Miksi jättää ovi selälleen ja puhelin kotiin? Myöhemmin samana päivänä musta jeppi löytyi hylättynä tien varrelta, noin 60 kilometrin päässä heidän kodistaan, Ogdenin lähellä, Arkansasin puolella. Tankki oli tyhjä. Autosta ei löytynyt mitään erikoista. Hänestä tai koirista ei ollut jälkeäkään. Hänen veljensä Matt ajoi Indianasta Teksasiin heti kuultuaan tilanteesta. Hän pyysi veljensä puhelinta nähdäkseen, löytyisikö johtolankoja. Samantha kertoi, että laite oli lukittunut liian monien virheellisten salasanojen jälkeen. Lopulta puhelin päätyi Texas Rangers-yksikön haltuun. Se on osavaltion erikoistutkintaryhmä, joka käsittelee vakavia rikoksia ja katoamisia. Mutta mitä laitteesta löydettiin, jos mitään, ei ole koskaan kerrottu julkisuuteen. 4 päivää myöhemmin perhe järjesti etsintöjä alueella, josta jeppi oli löytynyt. Ja silloin tapahtui surullinen löytö. Molemmat pitbullit löytyivät kuolleina. Ne oli ammuttu ja mahdollisesti yliajettu. Läheltä löydettiin myös yksi hänen kengistään. Yhden kengän sisältä löytyy lappu, jota poliisi käyttää hinausilmoituksissa. Siinä oli päivämäärä, marraskuun 20. Se oli sama päivä, jolloin auto oli löydetty. Tämä viittaa siihen, että joku oli palannut paikalle sen jälkeen, kun viranomaiset olivat jo lähteneet. Pian löytyy myös avaimet. Ne roikkuivat portissa, lähes kilometrin päässä autosta ja koirista. Kun Arkansasin poliisi sai tietää löydöstä, he kommentoivat, että tapaus vaikutti vahvasti rikokselta. He kehottivat perhettä ottamaan uudelleen yhteyttä Atlantan poliisiin. Sieltä lähetettiin lisää tutkijoita paikalle. Tapaukseen liittyivät myöhemmin tutkiva journalisti Kathy Crisp sekä perheen läheinen ystävä Melissa Vaughn. He alkoivat kysellä kysymyksiä, ottaa yhteyttä ihmisiin ja etsiä vastauksia. Pian tämän jälkeen alkoi tapahtua outoja asioita. Yöllisiä puheluita tuli, niissä kuului vain raskasta hengitystä, ja sitten linja katkesi. Tuntui siltä, että joku ei halunnut heidän jatkavan etsintöjä. Lisäksi kävi ilmi, että tutkintaa aluksi johtanut poliisi oli sattumalta myös naapuri. Monet pitivät sitä ristiriitaisena, vaikuttiko se tutkinnan etenemiseen tai puolueettomuuteen. Sitä ei tiedetä.
Vuoteen 2025 mennessä tätä tapausta ei ole ratkaistu. Ei ruumista, ei selitystä, ei oikeutta. Vain avoin ja kylmä mysteeri. Tämä on tarina Johnny Cashmanista, miehestä, joka löytyy kuolleena kodistaan, mutta jonka ympärillä olevat merkit viittaavat johonkin paljon synkempään. Johnny Cashman oli 38-vuotias mies, joka asui yksin pienessä asunnossa Lynchburgissa, Virginiassa. Hän kärsi ahdistuksesta ja kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä, mutta siitä huolimatta hän oli hyvin läheinen perheensä kanssa. Hänen vanhempansa ja siskonsa Sarah asuivat Mainessa. Hän piti heihin yhteyttä päivittäin, erityisesti äitiinsä, jolle hän soitti joka päivä. Mutta huhtikuussa 2022 nämä puhelut loppuivat. Yhtäkkiä ja ilman varoitusta. Viimeinen yhteys oli 14. huhtikuuta. Sen jälkeen täydellinen hiljaisuus. Ei puheluita, ei viestejä. Perhe huolestui nopeasti. Jokin ei tuntunut oikealta. 5 päivän jälkeen, kun mitään ei kuulunut, perhe otti yhteyttä Lynchburgin poliisiin. He pyysivät viranomaisia tarkistamaan hänen asunnon. Poliisi teki järkyttävän löydön ja hän oli kuollut. Poliisi kertoi perheelle, että hän oli mahdollisesti menehtynyt sairauskohtaukseen. Lääkärin mukaan kehossa ei näkynyt ulkoisia vammoja, joten ruumiinavausta ei tehty. Johnny tuhkattiin ja tapaus päätettiin sulkea nopeasti. Mutta perheen mielestä jokin ei täsmännyt. Heti kun äiti ja entinen tyttöystävä saivat luvan mennä asuntoon hakemaan hänen tavaroita, he ymmärsivät, että virallinen selitys ei vastannut todellisuutta. Asunto oli kaauksessa. Punaisia kädenjälkiä oli seinillä, ovissa ja lattioilla. Verilammikoita näkyy useassa kohtaa. Kaikki viittasi siihen, että asunnossa oli tapahtunut väkivaltainen kohtaaminen. Ei ollut mitään, mikä muistuttaisi rauhallista kuolemaa. Näytti siltä, että asunnossa olisi käyty väkivaltainen taistelu. Sitten tapahtui jotain, mikä muutti kaiken. Naapurilla oli valvontakamera, joka kuvasi suoraan portaisiin Johnny Cashmanin asunnon ulkopuolella. Hänen entinen tyttöystävänsä pyysi saada katsoa tallenteita. Ja lopulta he löysivät sen, mitä olivat pelänneet. Videolla näkyy selvästi, kuinka Johnny saapuu kotiin 14. huhtikuuta kello 15.03. Hän vaikuttaa hyväntuuliselta ja rauhalliselta. Hän kävelee portaat ylös, avaa oven ja astuu sisään. Mutta heti sen jälkeen, kun ovi sulkeutuu, kuuluu huutoa. Sitten kuuluu töminää, kolinaa, selvästi sisällä käytiin fyysistä taistelua. Noin 8 minuuttia myöhemmin toinen mies astuu ulos ovesta. Hän sulkee oven rauhallisesti, kävelee portaat alas, pysähtyy hetkeksi, kääntyy takaisin, vetää hihansa käden suojaksi ja pyyhkii ovenkahvan huolellisesti. Sitten hän katoaa näkyvistä. Eikä kukaan tiedä, minne hän meni. Kameran kuva oli niin tarkka, että poliisi tunnisti miehen nopeasti. Mutta yllättäen he eivät koskaan julkaisseet hänen nimeään. Lokakuussa 2022 poliisi antoi lopullisen päätöksensä, syytteitä ei nosteta. Heidän mukaansa todisteita ei ollut riittävästi. Perhe jäi ilman vastauksia. He kysyivät itseltään, miksi selvät väkivallan merkit sivuutettiin. Miksi ruumiinavausta ei tehty? Ja miksi videomateriaalia ei tarkistettu heti, kun Johnny löydettiin? Kun todisteet lopulta löytyivät, oli jo liian myöhäistä. Kiitos kun katsoit videon. Jos haluat lisää rikosmysteereitä ja kiehtovia tapauksia, muista tilata kanava ja painaa tykkäystä. Nähdään seuraavassa videossa.